usein unohtuu, että puhutaan, että mitä sitten, jos oltaisiin EUn ulkopuolella, niin mä näen sellaisen lukeman, että jos ei EUn sisämarkkinoita olisi, niin se tarkoittaisi, että BKT koko Euroopassa olisi 5% alempi. Se tarkoittaa Suomen talouden kohdalla niin 12 miljardia euroa. Eli voidaan laskea myös sitä hintaa, että jos me oltaisiin tästä pois, ja siihen voisi vielä laskea päälle sitten nämä EU-neuvottelemat kauppasopimukset, että jos voidaan verrata sitä tilannetta, että Suomi 5 miljoonan maana lähtisi itse neuvottelemaan Japanin Etelä-Korean kanssa, niin olisi ihan eri tilanne kuin että EU neuvottelee 400 miljoonan ihmisen alueella niin meidän puolestaan. Ja nämä ovat valtavasti hyödyttäneet Suomea ja suomalaisia yrityksiä. Etelä-Korea, niin suomalaisten yritysten vienti kasvoi 30-40% silloin, kun tämä EU Etelä-Korean vapaakauppasopimus astui voimaan. Eli näin on valtava taloudellinen merkitys.